Jari Aho, vedit reilut 2 vuotta Kouvolan kaupungin omistaman kehitysyhtiön Kinnon eli Kouvola Innovationin Kymenlaakson Y4-hanketta projektipäällikön ominaisuudessa vuoden 2014 loppuun asti. Kertoisitko alkajaksi, mitä lyhenne Y4 tarkoittaa? Y4 tulee sanoista yrittäjyys ylös yhteiskunnassa ja yhteistyöllä. Näistä sanoista muodostuu Y4. Tämän haastattelun kysymykset ovat muotoutuneet yrittäjien tapaamissa ja näistä aiheista yrittäjät tuntuvat olevan kiinnostuneita Kouvolassa. Kertoisitko lyhyesti omaa yrittäjätaustaasi yrityskonsulttina ja miten oikein päädyit Y4-hankkeen vetäjäksi ja oliko tämä päätös helppo tehdä? No, oma taustahan menee sillä tavalla, että jos ajatellaan tätä yrittäjyystaustaa, vuonna 1991 olen aloittanut liikkeiden konsultointi- ja valmennusyrityksen pitämiseen, johtamiseen ja yrittäjäuran ja sieltä on lähdetty liikkeelle ja on saanut tehdä niin hienoa työtä, että asiakkaana on ollut kaikkiaan 650 yritystä. Uskomaton määrä, kun näin jälkeenpäin ajattelee. Ja tällaisia kehittämishankkeita, näitä on ollut kaikkiaan hiukan alle 1600, joista yksi tämä Y4 on tietysti yksi tänne sarjan perään, yksi kappale lisää. Ja meillä pulpetissa on ollut noin 11 500 henkilöä vuosien varrella. Nämä on ehkä tällaisia tunnuslukuja, että tähän se on kohta 4. vuosisata sitten mennyt. Ja mikä se seuraava kysymys sulla oli siinä? Niin, se oli vielä tämä, että oliko tämä helppo tehdä tämä päätös tulla tähän Y4-hankkeeseen ja sen vetäjäksi? No niin, tämähän meni sillä tavalla, että mulle tätä tehtävää Kinnon kautta tarjottiin heinäkuussa 2012. Se, että oliko tämä helppo tämä päätös tehdä, niin kyllä tässä useammankin päivän joutui pohtimaan sitä, että mistä tässä sinänsä on niin kuin kysymys ja sitten ennen kaikkea sovittamaan tämä oman yrityksen tulevat työmäärät tähän tulevaan aikatauluun jollakin tavalla. Ja tämä ei olisi ollut mitenkään muuten mahdollista muuta kuin niin, että tämä oli osa-aikainen toimi, 22 tuntia viikossa ja kaikki muu valveillaoloaikaa sitten käytetty muuhun. Ja näin se lähti sitten liikkeelle. Ja tietysti onhan tämä takana se asia, että jos pääsee tällaiseen asiaan niin kuin ikään kuin mukaan vaikuttamaan oman kotikaupungin erittäin tärkeisiin asioihin, niin kyllä tässä haastetta niin kuin on ollut riittävästi. Ja en mä sitä päätöstä kyllä tässä kohtaa kadu. Mikä Y4-hankkeen tarkoitus oikein oli? No, tämä pohjautuu pitkälti tähän Kouvolan kaupungin ja yrittäjäväriseen yrittäjyysilmapiiriin, että miten se saataisiin petrattua ja parempaan malliin. Jos se nyt kiteyttäen, se on suunnilleen näin. Ja tätähän voi tietysti ajatella hyvinkin laajalta vinkkeliltä, että mitkä kaikki asiat siihen vaikuttaa. Miten sinun mielestäsi yrittäjyysilmapiiri oikein muodostuu? No joo, tätä asiaa on kyllä kysytty monta kertaa ja saanut siihen kyllä monta kertaa vastatakin. Ja tietysti meillä jokaisella on varmasti oma näkemys siitä, että miten tällainen vähän kuin henkimaailman juttu sitten muodostuu. Ja mun oma näkemys on semmoinen, että yksi lohko siinä on valtuusto ja valtuuston toiminta, kuinka valtuusto toimii, minkälaisia päätöksiä se tekee. Tietysti kaupunginhallitus siinä mukana, heidän tapansa toimia. Sitten on myös virkamieskoneisto, Kouvolan kaupungin virkamiehet, kuinka ne pestiään hoitaa ja onko se asenne siellä sitten, sanoisiko yrittäjämyönteinen vai neutraali vai jopa sitten yrittäjäkielteinen, erittäin merkittävä osuus. Ja sitten meillä on tietysti ehkä enemmän meidän ulottumattomissa on lehdistö. Mitä lehdistö ylipäätään julkinen sana kirjoittelee näistä asioista tai tuo julkisuuteen, eittämättä vaikuttaa yrittäjyysilmapiiriin. Sitten jos seudulla on, ja meillähän on kehitysyhtiö Kouvola Innovation Kinno, kuinka kehitysyhtiö toimii, lähteekö se toiminta niin kuin yrittäjien tarpeista vai lähteekö se ehkä jostakin muualta. Kinno on myös merkittävänä vaikuttajana tässä yrittäjäilmapiirin syntymisessä ja viimeisenä asiana tietysti itse yrittäjät.
mitkä on heidän asenteet ja ajatukset ja kuinka näihin asioihin suhtaudutaan, niin kuin mun näkemyksen mukaan tässä olisi tällainen viisi apila, jos näin voisi sanoa. Ja täältä se sitten tulee ja varmasti pienempiä asioita paljon siellä mukana. Ja jos se näiden kautta niin kuin muodostuu, niin silloinhan näihin äsken mainittuihin elementteihin pitäisi pyrkiä vaikuttaa, jos aikoo vaikuttaa lopputulokseen. Näin mä itse pohtin. No jos ajatellaan sitten tilastollisesti, niin mistä tilastollisista lähtökohdista lähdettiin liikkeelle hankkeen alussa? Joo, tilastoja tuossa on karttunut tässä hankkeessa kyllä aikamoinen määrä, että salkku on aivan turvoksissa niitä, eikä sinne kaipaisi kyllä enää yhtään lisää. No täällä mulla on muutamia tällaisia keskeisiä kriteerejä pantu tähän jopa paperittain, että mistä lähdettiin liikkeelle, ja tämä on kyllä, ainakin voi sanoa, että tämä on haastavaa, ja tämä on osin myös murheellista kuultavaa, että ylipäätään tässä yrittäjyysilmapiirin mittauksessa me oltiin siellä 46, ja kun se lista loppuu kuntien kohdalla 50, niin se tarkoittaa, että Kouvolan sijoitus on ollut koko lailla vaatimaton. Se ei ole itse asiassa mikään häpeä pilkku, vaan se on häpeä tahra. Se on niin merkittävä asia. No sitten on yksi asia, mikä oli täällä lähtötilanteessa vahvasti mukana, että ylipäätään kaupungin raskas ja nopea velkaantuminen. Taloustilanne ei suinkaan mene parempaan suuntaan, vaan jo hankkeen alussa oli suunta selvillä, että vippiä otetaan ja raskaalla kädellä. Ja sitten tulee äärettömän paha asia, tulee kohdassa 3, että Kouvolahan on nyt ollut jonkun aikaa jo Suomen toiseksi pahin alue muuttotappion mielessä. Ainoastaan Kajaanin muuttotappio on suurempi kuin Kouvolan. Tämä tarkoittaa sitä, että se joutuu tässä mielessä näivettyy, ja tämä pitäisi ehdottomasti päästä muuttaa toiseen suuntaan, mutta täältä kuitenkin lähdettiin. Ja sitten vanhojen yrityksien niin kuin investoinnit ylipäätään, niin ne on aika pieniä. Niitä investointihan tapahtuu, kun on lompakossa varaa. Uusia yrityksiä syntyy liian vähän. Syntyy, mutta tahti pitää olla tiukempi. Se on niin kuin selvä. Ja sitten tulee tietysti asiana vielä tosi pahana asiana tulee kaupungin sairaalomatilastot. Jos keskimäärin ollaan pois noin 18 työpäivää, sitten 17,9 tai 18,3, niin ei ole olennainen asia, mutta suuruusluokka on aivan pielessä. Rahaa palaa noin 26 miljoonaa vuositasolla, ja tämä tarkoittaa sitä, että ihan jokainen kuulija ymmärtää, se on noin 70 000 euroa per päivä, vähän reilu. Et sitä voi niin kuin laskea, että kun tässä jutellaan näin lepposia juttuja, niin koko ajan palaa rahaa aika reippaaseen tahtiin. Ainahan voi kysyä, että onko organisaatio terve. Ja oikea vastaus tässä kohtaa, että ei ole. Enää luvut ei ole niin kuin terveestä organisaatiosta. Se on selvä asia. Ja sitten tällainen elinkeinotoimen, mulla on tuossa aikaisemmin lukenut, että kaksinapaisuus. Nyt mä olen pikkusen korjannut sitä asiaa, että se on kolminapaisuus. Eli Kouvolan kaupungissa on Kinno, Kouvola Innovation, sitten on ollut hankkeen alussa kaupunkikehitys omana osastonaan, ja sitten on vielä tämä, sanoisiko, että paljon mainetta kasannut Epic-kehitysyhtiö, jonka taival on sitten ilmeisesti loppua vaille sinetöity. Mutta tällainen kolminapaisuus, tämä on käsittämätön tilanne ollut, että on niin kuin 3 suuntaan viety asioita 3 eri tahon avulla. Ja sitten viimeisenä asia ehkä tällainen organisaation moniportaisuus ja raskas ylimiehitys kuntaliitoksen jälkeen, niin nämä oli nyt niitä lähtökohtia, että kyllä tässä haastetta on kyllä piisannut ja me on lähdetty kyllä koko lailla huonosta tilanteesta liikkeelle. Tuon elinkeinopuoleen palataan sitten tuossa jatkossa, mutta jos mä ajatellaan nyt tätä tilastollisesti, että kuinka Kouvola on ajautunut näin huonoon asemaan lähes kaikilla osa-alueilla, josta äsken kerroit? No joo. Ehkä mä en vastaisi tähän, niin kuin kysyit tilastollisesti, niin mä en vastaisi tähän niin kuin tilastojen kautta, vaan ehkä tähän on pitänyt löytää tämän hankkeen aikana tällainen yleispätevä vastaus. Ja se on kyllä seuraavanlainen, että noin 60 vuotta sitten Peter Lorentz-niminen tohtorismies kehitti tällaisen kuin Peterin periaatteen,
periaatteen, ja Peterin periaate taas sitten kertoo puolestaan, että meillä kaikilla on taipumus organisaatiossa tai hierarkiassa nousta pätemättömyyden tasolle. Ja Kouvolan kaupunki on tässä antanut kyllä mahdottoman hyvän niin kuin astilaudan toteuttaa Peterin periaatetta. Meillä on hyvin moniportainen organisaatio, ja nyt tuntuu, että ihmisiä ei ole aina välttämättä valittu niin tehtäviin osaamisen perusteella. Ja näin moni tehtävä, monen tehtävän tasot on täyttynyt henkilöillä, jotka on tehtävässään pätemättömiä. Me suomalaiset ehkä käytettäisiin tästä termiä pätemätön tai epäpätevä, paremminkin epäpätevä, mutta tohtori Peter käyttää ilmaisua pätemätön. Niin tämä on se yleispätevä vastaus tähän, että meillä on liikaa ihmisiä täällä organisaatiossa, jotka ei osaa omia tehtäviä, vaikka he yrittäisi parhaansa. Sitten lopputulos on tämä niin kuin se on. Ja tämä on sillä lailla, tämä Peterin periaate, niin tämä on sillä lailla armoton, että me kaikki ollaan tässä ihan samassa veneessä. Meillä on kaikilla taipumus yletä organisaatiossa siihen tehtävään, missä meidän eväät ei enää riitä. Näin se menee, ja täältä on myös mielenkiintoinen kirja, että eivät ole kirjastoon vaan ja lukemaan. Oletko ollut aikaisemmin oman konsulttitaustasi puitteissa tekemissä nykyisten Kouvolan kaupungin kuntaliitoskuntien kanssa? Kyllä, Iitin kanssa ja Kuusankosken kanssa on pienempimuotoisia hankkeita. Itse asiassa Jaalan kanssa tehty Jaalan mittakaavan suhteen, niin melko isokin yritysten kehittämisosio siellä takavuosina. Itse asiassa varsinaisen ydin Kouvolan kanssa ei juurikaan, mutta sinne kyllä löytyy niin kuin mielenkiintoinen yhtymäkohta sinne sitten, mihinkä ehkä sitten voi palata vähän myöhemmin. Kun aloitit hankkeen, millaiset odotusarvot sinulla oli hankkeen haastavuuden ja tärkeyden suhteen, ja kuinka tärkeänä näet yrittäjyysilmapiirin merkityksen kaupungin kehityksen kannalta? Jos vähän vastaan toisessa järjestössä, mitä kysyy, niin ensinnäkin tämä yrittäjyysilmapiirin tärkeys kaupungin kehittymisen kannalta, niin se on ensiarvoisen tärkeä asia. Tämä on vähän niin kuin sateenvarjo tässä seudun yläpuolella, kunnan yläpuolella, että jos se on kunnossa, yrittäjyysilmapiiri, se mahdollistaa silloin kaupungin kehittymisen, mutta se ei vielä takaa sitä. Eli äärettömän tärkeä asia, kysymys. Se on itse asiassa Kouvolan ykkösasia pitää tämä puoli kunnossa, tai pitäisi pitää tämä puoli kunnossa. Ja haastavuus on nyt käyty jo tuossa varmaan jo aikaisemmin läpi, että kyllähän tässä sitä on kyllä riittänyt ja on riittänyt ja riittää myös jatkossa saada tämä ilmapiiri edes sille tasolle, että olisi edes puolessa välissä, puhumattakaan siitä, että Kouvola pystyisi yrittäjyysilmapiirillä kilpailemaan. Tarkoittaa, että ollaan siellä 5, ehkä 4 parhaan joukossa. Meillä on hirveä matka sinne, missä joku Seinäjoki tai muut paikat sitten on retostellut jo pitkä ja myös päässyt nauttimaan niistä hedelmistä. Hankkeessa oli myös mukana Iitin kunta. Jos vertaat projektissa olleita Iittiä ja Kouvolaa keskenään, niin kumman yhteisön johdon kanssa oli helpompi tehdä yhteistyötä ja miksi? No kyllä tämä oli kuin yö ja päivä ero tässä, että meillä ei ole Iitissä minkäänlaisia hankaluuksia, että hyvin ystävällinen vastaanotto, halu kehittää toimintaa oli erittäin hyvä siellä joko myös poliitikkojen puolella ja kunnan johdon puolella. Minkäänlaista tällaista hankaluutta keskustelussa tai keskusteluyhteyksissä ei ollut. Sitä vastoin Kouvolan kohdalla niin sellainen luontevan yhteistyön rakentaminen, niin se tuntui kyllä koko lailla mahdottomalta. Tai sitten tietysti mun omissa eväissä oli vikaa. Sekin on tietysti aina mahdollista, että on se näinkin, mutta nämä puheet riitti Iittiin, mutta ei ehkä sitten Kouvolaan, mutta Kouvolassa oli käytännössä lähes mahdotonta rakentaa hyvää yhteistyötä. Miksi Kouvolan kaupunginjohto sitten ei ollut sitoutunut hankkeeseen? No se on hyvä kysymys kyllä, että kun ajatellaan sitä, että nyt on kysymys Kouvolan kaupungin tärkeimmästä asiasta, niin miksi, ja mä käyttäisin vielä siis kaupunginjohtaja, en käyttäisi tällä tavalla termiä, että kaupunginjohto, oli toki johdossa myös henkilöitä, mitkä oli vahvasti liputtamassa Syynelian puolesta, mutta kaupunginjohtaja itse asiassa niin ei ilmeisesti kokenut tätä tärkeäksi, tai sitten asia on silleen, että kun on
itse aiheututussa tilanteessa hyvin pitkälti. Nämähän on kotikutosia nämä meidän ongelmat täällä, niin ehkä niitä on vaikea sitten kohdata. Mutta tämä tuntuu kyllä ihmeeltä, kun ollaan maksumiehen roolissa. Sittenhän ei lähdetä mukaan niin kuin pitäisi. Kun yrittäjyysilmapiiri vedään eteenpäin, niin keulakuva ei voi olla projektipäällikkö. Projektipäällikkö voi ainoastaan ehdottaa tai nostaa asioita julkisuuteen, olla tämä niin kuin työrukkasena, mutta kaupungin johtaja on keulakuva kaupungissa aina, haluaa taikka ei. Ja nyt tässä kohtaa niin sitä yhteistyötä niin oli kyllä käsittämättömän hankala synnyttää, mutta sinne varmaan sitten on sitten kaupungin johtajan puolelta omat näkemyksensä. Jos tilanne oli sitten ihan oikeasti tuollainen, kuten kuvasit, eli kaupunginjohto ei sitoutunut hankkeeseen, niin eikö se olisi ollut järkevää lopettaa koko hanke siihen paikkaan? No kyllä tätä joutui kyllä ihan ensimmäisen kuukauden jälkeen pohtimaan, että miten tämä voi niin kuin onnistua, jos ykköspelikumppani ei kentälle sitoudu pelaamaan. Niin kyllä tämä vahvasti mielessä oli, ja sitten toisaalta niin ajattelin niin päin asiaa, että kun oli kerran Kinnoon pyydetty mukaan, niin myös ajattelin sillä lailla Kinnon väkeä. En tiedä, ajattelinko oikein, että myös sinne taloon tulee hankaluuksia, jos tämä hanke katkaistaan poikki, että halusin nyt täyttää kuitenkin ne saappaat, mitkä olin vastaan ottanut, mutta kyllä tämä mielessä oli useammankin illan, että ei mulla koskaan ole aikaisemmin tällä lailla käynyt. No jos mietit kokeneena yrityskonsulttina projektin kulkua, kuinka usein sinulle on käynyt niin, että yhteisön johto ei ole sitoutunut projektiin, vaikka kuitenkin on siinä maksumiehenä? No niin, ja mulla on nyt taustalla on noin 1600 hanketta kaikkia, niin tämä oli ensimmäinen kerta, että kyllä keskijohdossa on usein sellaisia jarruttajia, että ei haluta muutoksia viedä maaliin, mutta jos niin kuin toimitusjohtaja yrityselämässä asettuu hanketta vastaan, minkä hän itse rahoittaa, tai hänen yrityksen rahoittaa itse, niin tämä on ennenkuulumaton sillä tavalla, että minä en ole tällaista kyllä kohdannut koskaan, mutta nythän tämäkin on sitten, ollaan kokemusta rikkaampi, että näinkin voi käydä, että maksetaan hanke, mutta ei sitouduta. Teit myös maaliskuussa 2013 paljon julkisuudessa keskustelua herättäneen Kouvolan kaupungin organisaatiota koskevan perusselvityksen, jonka perusteella sinua sitten pyydettiin esittämään osaavia tahoja, jotka kilpailutettaisiin. Ulkopuolisen tahon tehtävä oli tehdä ehdotus henkilöstön vähentämistä ja organisaation rakenteesta, joka vastaisi sen ajan tarpeita. Miksi juuri sinua pyydettiin tekemään tämä perusselvitys? No joo, että miksi, niin se on ehkä mullekin vähän vielä avoin se kysymys, että miksi se soitto sitten minulle tuli, mutta tämä pitää nyt tässä eriyttää niin päin, että tämä ei kuulunut Y4-hankkeeseen millään muotoa. Tämä tein oman yritykseni kautta. Ja täällä oli tilaajana kaupungin hallituksen työryhmä. Mutta näistä oli tietysti kaikkien valtuutettujen kanssa keskusteltu näistä asioista, ja ehkä se oli sitten syntynyt sellainen kuva, että voisin tässä apuna toimia. Tämä hankehan sai ihan mahdottoman, tai tämä toimenpide sai ihan käsittämättömän julkisuuden. Ja tämä oli kuitenkin melko niin kuin pienestä asiasta kysymys siinä, että tässähän toimin niin kuin rekrytoinnin apuna sillä, että mun tehtävä oli tässä kohtaa värvätä haastatteluun riittävän hyvän tason konsultteja, jotka sitten esittää ratkaisuehdotuksen tekee tähän pattitilanteen selvittämiseen ja kaupungin hallitus tekee valinnan. Et ei tämä sen kummoisempi asia ollut, että suhteen lehtikirjoitteluun, niin kyllä siinä melkein käytiin läpi, mitä makkaraa meidän kaapissa on, mutta se kuuluu tähän bisnekseen mukaan. No, minkälaisiin tuloksiin Y4-hankkeessa päästiin yhteistyöongelmista huolimatta? No joo, se on, jos hanketta ajattelee sillä tavalla, että mitkä oli meidän lopputulokset, niin kyllä nämä kehtaa julkisuuteen tuoda kyllä, että voisi sanoa, että suuri osa tavoitteista täytettiin, osa jopa ylitettiin. Esimerkiksi hankintapäivät on nyt näyttää, että vakiinnuttaa paikkansa Kouvolan ja yrittäjän yhteistyökuvioissa. Se on puhtaasti Y4-tuote, hyvin yksinkertaisesta tarpeesta lähtenyt liikkeelle. Yrittäjät eivät tienneet, kuinka menetellä hankintaorganisaation kanssa. Tämä on hyvä asia, tämä on lähtenyt
hyvin menee eteenpäin. Nyt taitaa olla 1.9. olla seuraava juttu. Ja toivon, että se saa pontta lisää ja siitä tulee aito työkalu. Sitä, että ohjautuuko hankinnat sitten paremmin kouvolalaisiin yrityksiin, se on sitten toinen juttu. Ja sitten merkittävänä asiana on myös yhtenä asiana, mitä ajettiin eteenpäin, oli palvelusetelin käyttö. Ja nyt lehtitietojen perusteella se on 10-kertaistettu palvelusetelin käyttö. No se on tietysti juhlavaa sanoa, että joku asia on 10-kertaistettu, mutta se alkuperäinen määrä oli niin pieni, että se on vielä hyvin pientä, mutta oikealla suunnalla, oikealla linjalla joka tapauksessa. Ja sitten viimeisessä barometrissa, minkä olen nähnyt, niin kyllä vaan niin on käynyt, että tämä yrittäjyysilmapiiri on barometrissa niin koukun tehnyt ylöspäin. Suunta on oikea sitä, että kestääkö se siellä ja kestääkö suunta samassa suunnassa jatkossa, niin aika näyttää, mutta se on nyt niin kuin joka tapauksessa työ, mitä mentiin tekemään, niin se on nyt kääntynyt käppyrä nousuun. Mutta se, että onko niin kuin aidosti ne asiat muuttunut, niin tämä on vaan tilastomatematiikkaa. Ja sitten varmaan se asia on tässä aika tärkeä, että monta tällaista kipeää asiaa nostettu keskustelupöytään ja ne on saatu avattua ja eihän niistä tietysti kaikki ole tykännyt, se on selvä asia, että jossain vaiheessa tuntuu vähän, että tulee sitä Tyyneliästä vähän kuin tunkio juttu, että tämä pöyhitään vaan epämiellyttäviä asioita. Pitää muistaa, että paljon oli tosi hyviä asioita ja sai olla hyvien ihmisten kanssa tekemissä, mutta yrittäjyysvaikutusten arviointi, mikä oli yhtenä niin kuin tavoitteena, niin siinä me ei menty kyllä millekään eteenpäin. Se tuli kaupungin puolelta sitten siihen ikään kuin se blokattiin pois sieltä, että sitä ei kannata viedä eteenpäin. Itse olisin vähän toista mieltä, mutta sinne ei paukkuja isketty. Että kyllä nämä muuten meni noin niin kuin, mitä projekti voi tehdä, mutta en mä itse ole niihin aikaansaannoksiin, mitä aidosti muutettiin, niin en ole lainkaan tyytyväinen. Mutta jos kysyt, miten hanke meni kyllä kehtaa esitellä, mutta ne aidot muutokset, niin vasta ensimetrejä otetaan. Hankkeen alussa Kouvolan kaupungin puolella vaikutti myös kaupunkikehitysosasto, jonka jo mainitsitkin tuossa aikaisemmin. Mikä osasto tämä oikein oli? Kaupunkikehitys, se oli tavallaan kuin pelikumppani siellä kaupungin puolella ja silloin se oli myös oma kaupunkikehitysjohtaja, oli palkattu tällaiseen tehtävään. Ja niin kuin nimi sanoo, kaupunkikehitys, varmaan sen tyyppisiä asioita siellä peukalon alla paljon oli ja työn alla ja osaa siitä sen tarkemmin sanoa. Osasto oli suhteellisen tuore, mutta oli selvästi niin kuin pelikumppanina kaupungin puolella. Tekivätkö kaupunkikehitys ja Kinno osin samoja asioita ja kuinka yhteistyö mahtoi sujua? Tässä mentiin asian ytimeen, että kun kaupungissa on kaupunkikehitys ja Kouvola Innovation eli Kinno, panna Epikki nyt sivuun sinne, se ei tässä kohtaa ollut jarruttamassa näitä asioita mihinkään suuntaan, niin kyllähän tässä oli se ihmeellinen asetelma syntynyt, että tehdään ikään kuin samoja asioita ja päällekkäin ja vielä aika kova niin kuin kilpailuhenki tässä, että sanotaan nyt niin päin, että sen yhteistyön synnyttäminen oli koko lailla mahdotonta Kinnon ja kaupunkikehityksen välillä, eikä tämä johtunut organisaatiosta, vaan molempien organisaatioiden johdosta. Ei haluttu olla samalla pelikentällä ja tästä sitten kyllä raportoin kaupunginjohtajalle ja ilmoitin, että tämä pelaaminen ei nyt oikein onnistu, kun ne olla samalla pelikentällä puhumatta pelattaisiin samaan maaliin, niin kyllähän tämä on niin kuin aikamoinen tämä vastaus, että jos vastaus on tätä luokkaa, että tämä asia on rekisteröity eikä etene mihinkään, niin olisin nyt olettanut, että tässä tulee jonkunlainen vähän reippaampikin ote tähän, mutta ei nyt sitten tullut. Tosin nyt pitää muistaa, että kummankin organisaation avainhenkilöt on nyt sitten poistettu organisaatiosta. Kaupungillahan on toinenkin kehitysyhtiö, eli Epic. Miksi kaupungilla on 2 kehitysyhtiötä? Sitä mä en sen syntyjä syviä oikein tiedä, enkä lähde niitä arvioimaan, että kyllähän täällä on varmasti ollut taustalla sitten Epicin nykyisen toimitusjohtajan ja jonkun toisen henkilön ihmiskemioiden yhteensopimattomuus ja on sitten pitänyt järjestää jonkunlainen pesti jollekin henkilölle. Tässä ehkä enemmän niin kuin ihmetyttää, että kuka näistä asioista kantaa vastuun.
Täällä on yhteiskunnan rahaa roiskittu menemään aika reippaasti ja tämä olisi pitänyt purkaa tällainen asia jo hyvän aikaa sitten, mutta tämä vaatii uskallusta poliittisen puolen kavereilta ja myös kaupungin johdosta. Ja tämä on nyt vaan roikkunut tämä mukana ja kuvastaa kyllä Kouvolan niin kuin elinkeinopoliittista otetta. Kun tarkastellaan sitten hieman Kinnon toimintaa, niin kuinka tehokkaana pidät sen toimintatapoja ja itse organisaatiota? Kinnohan on toiminut hyvinkin vaihtelevalla tavalla ja Kinnonhan pitäisi edustaa niin kuin aika kovaa asiantuntemusta, kun ajatellaan ylipäätään niin kuin liike-elämän kehittämisasioita ja tällaisia juttuja. Kinnos on hyviä ihmisiä, osaavia ihmisiä, kohtuullinen määrä ja siellä aika monta kertaa projektipäällikkö teilataan sillä tavalla, että tulokset on vähän vaatimattomat ja johtuu siitä, että se itse hanke on ollut niin kuin väärin suunniteltu, että useinkaan se ei ole niin kuin projektipäällikön asiaa siinä, että jos se on niin kuin jotenkin jäänyt tulokset vähän laajaksi. Kyllä tämä kehitysyhtiöllä on vähän samoja ongelmia kuin on muillakin kehitysyhtiöillä, että nämä alkaa hyvin nopeasti puuhastelemaan vähän niin kuin omaa elämäänsä. Ja pitää muistaa että tässä sellainen asia, että Y4-hankkeen aikana Kinnossa oli 3 toimitusjohtajaa. Se varmasti kuvaa silloin sitä, että kuinka tuulisesta hommasta on kysymys. Ja vastaavasti, jos otetaan niin kuin vastinpariset kaupungin puolelta kaupunkikehityksen asioita hoitamassa vähän eri muodoissa, oli itse asiassa 4 henkilöä. Tämäkin kuvaa nyt sitä, että miten niin kuin heitteillä tällaiset asiat on ollut ja tänne on niin kuin vaikea linjaa luoda, mutta tämä on ollut säälittävä tämä tilanne. Kinnolla on monia hankkeita ja hankesalkku oli parhaimmillaan vuosina 2012-2013 noin 4 miljoonaa euroa ja henkilökuntaa noin 50 henkilöä. Miten arvioisit hankkeita ja niiden tuloksia? Se taisi olla noin 7 miljoonaa se hankesalkku, jolloin ihan väärin muistaa. 7 miljoonaa. Joo. Tämä on ollut kansansuussa monta kertaa, tämä asia, yrittäjät on tätä penännyt, niin pitää muistaa, että täällä on myös hankerahaa noin 5 miljoonaa ja sitä kaupungin omaa rahaa on noin pari miljoonaa näinä vuosina. Tietysti kun ajatellaan 7 miljoonaa rahapotti on käytössä ja sitä on niin kuin tekemässä sitä asiaa noin 50 henkilöä, niin kyllä se on, ikävä kyllä täytyy sanoa, että kyllä tuolla rahalla pitäisi saada niin kuin kansanomaisesti sanottuna enemmän ojaa syntymään. Meidän pitäisi saada niin kuin vaikuttavuutta, tällä rahalla syntyy aivan toisia määriä. Mutta siellä on niin monta tekijää sitten mukana, että pitäisi aina katsoa, että kuka on hankkeen laatinut, rakentanut ja tietysti pitää myös katsoa se asia, että kuka sen on rahoittanut. Et miksi rahoittaa hankkeita, mitkä ei niin johda oikeaan toivottuun lopputulokseen. Että onko sitten Kinnon rooli toteuttaa kaupungin antamaa strategiaa niin onnistunut vai ei, niin se on myös varmaan ohjeistuskysymys paljon. Mutta tähän ei voi antaa vastausta kyllä tai ei. Pitää muistaa, että Kinnossa on aika paljon hyviä tyyppejä ollut ja on varmasti edelleen. Kinnon uutta toimitusjohtajaa pyydettiin mukaan myös tähän foorumiin kertomaan Kinnon linjauksista. Hän kieltäytyy. Tiedätkö millä perusteella? No joo, kyllä näin on käynyt. Itsekin häntä pyytänyt tähän mukaan, tähän samaan keskusteluun mukaan ja ei halunnut sitten liittoutua tähän porukkaan mukaan. Ehkä oli sitten omat syynsä siellä, etenkin jos kaupungin johto saa arvostelua täällä tai ylipäätään täällä arvostellaan asioita. Jokainen meistä osaa arvostella, mutta osaako esittää niin kuin parempia vaihtoehtoja, niin kaverit ovat vähän vähemmässä. Mutta kyllä tämä pettymys oli, koska eihän tämä, niin kuin, tämä Kouvolan tilanne ja tila, niin tämähän ei ole uuden toimitusjohtajan aiheuttama lainkaan. Hänhän on ihan muualta tullut henkilö ja kyllä myös tällä ryhmällä, mitä täällä on tässäkin haastatteluissa ollut mukana, jotka tunnen kaikki, niin kyllä myös mielellään tuki annettu uudelle toimarille tässä, mutta meidän tuki ei nyt sitten tässä kohtaa ollut sen arvoinen ja näin se vaan on, että ei täällä kameran takana ei näy. Kouvolan kaupunki tilasi selvityksen helsinkiläiseltä konsulttiyritykseltä vuonna 2014 siitä, mitä kehitysyhtiö Kinnossa pitäisi tehdä ja miten se toiminta tulisi organisoida. Eikö tämä tunnu hieman kummalliselle, että omistajataho ei itse tiedä, mitä omalla
kehitysyhtiöllään tehdään. Minkä syyn tai syiden näet johtaneen tällaiseen toimintaan? Joo, jos kysymyksen muotoilet tuolla tavalla, niin että tuntuuko omalaatuiselta tai ihmeelliseltä, niin kyllähän se tietysti näin on se asia, että kun ajatellaan niin kun kehitysyhtiön ydintehtävä, niin sehän on aika yksiselitteinen. Pitää toteuttaa kaupungin antamaa strategiaa, joka on vielä muotoiltu jopa elinkeino-ohjelmaksi, että sehän pitää lukea siellä sitten ja sitä pitää noudattaa. Jos on hyvä strategia ja hyvät kaverit tekemässä, niin ei tässä pitäisi mitään epäselvää olla, mutta tämä ehkä kuvastaa myös tätä meidän vähän repaleista tilannetta, että jos Epikin kanssa on asiat ollut koko lailla hunningolla, niin ylipäätään tällaisen asian niin kuin tilaaminen, niin kyllä se vähintäänkin ihmetyttää, mutta varmasti tänne on sitten omat perustelut olemassa ja ehkä täällä haettiin myös sitten vähän muitakin asioita tutkittavaksi, mutta kyllä tämä eittämättä yrittäjä tätä ihmetteli todella paljon, että miksi näin on niin kuin tehty. Ja kyllähän se meilläkin jäi Kinnossa silloin aikanaan aika laihaksi se saanto sieltä, että mitä sillä rahalla niin kuin tavallaan irti saatiin sieltä. Kaikki oli aika itsestäänselviä asioita, mutta näin se meni ja tässä mä en osaa tämä kyllä parempaa vastausta antaa. Nykyiseltä Kinnon hallituksen puheenjohtajalta ja hänen omistamaltaan yhtiöltä tilattiin selvitys hiukan alle 30 000 eurolla yritysyhteistyön kehittämisestä Kouvolassa. Eikö juuri Y4-hanke ollut olemassa sitä varten ja eikö kyseisellä hankkeella ollut jo kerättynä vastaavat tiedot? Miten näet tällaisen toiminnan moraalisuuden? Joo, hankkeen tai tässä tilauksen suuruudesta, onko se 30 tai mitä sen siitä ei mulla kyllä ole tietoa, mutta olihan tämä oli lehdistössä aika voimakkaasti esillä ja tähän kun vastaan tämä, että oliko tämä tieto jo Y4 sisällä, niin ihan takuu varmaan. Ja 159 yrittäjän haastat oli käyty läpi ja ne voi tiivistää kyllä hyvinkin pieneen pinta-alaan ne vastaukset, että kyllä tämä oli nämä tiedot, mitä sieltä ehkä haettiin, niin oli ihan varmaan jo Y4 sisällä. Mutta ehkä se oli myös sitä, että hallituksen uusi puheenjohtaja halusi myös solmia sitten suhteita yrittäjiä, kuulla tietysti omin korvin näitä kommentteja. Sitä, että onko tämä niinku erikseen maksettava suoritus, niin jos viittaa tähän moraaliin, niin se on varmaan niinpä, että onko se hölmö, joka pyytää vai se, joka maksaa. Mutta niin olihan tästä suorituksesta niin kohtuu korvaus kyllä. Ja suhteessa siihen, että tieto oli lähes naapuripöydällä. Mutta tällainenkin tänne Kinnon toimintaan sitä kuuluu mukaan, mutta tämä oli päätetty ja näin tehty. Toivottavasti tuli hyötyä riittävästi. Olet myös haastattelut hankkeen alussa kaikki valtuutetut Kouvolassa ja Iitissä. Mikä oli tämän toimenpiteen tarkoitus ja kuinka puheena olleet asiat ovat sitten oikein edenneet? Tämä oli niitä malliin omia oivalluksia saunan lauteella, että olisi syytä tutustua vallanpitäjiin ja päättäjiin tässä kohtaa. Ja tämä oli kyllä äärettömän hyvä asia, että sinne uhrattiin käytännössä noin 1,5 tuntia per valtuutettu. Lähes kaikki kävi tämän keskustelun läpi ja suurin osa tuli kyllä todella mielellään sinne paikalle. Ja mehän käytiin siellä niin kuin itse asiassa seuraavia teemoja läpi, että ylipäätään hankintoihin liittyvät asiat, että mun mielestä ja mun näkemys on se, että näin aikoina olisi pitänyt koko ajan niin ostaa mahdollisimman paljon Kouvolasta, kouvolaiset yritykset. Tämä on ollut koko lailla hunningolla tämä asia ja tätä toivoi niin kuin valtuutettujen niin kuin, siis panostavan heidän tähän asiaan ja siis pitää tehdä töitä tämän asian eteen. Ja ilokseni huomannut, että tämähän on merkittävästi mennyt eteenpäin ja nyt on jo valtuustopapereihin kirjattu, että noin 50% hankinnoista pyrkimys olisi suorittaa kouvolaiset yritykset. Nyt voisi kouvolaiset yrittäjät vähän aikaa pohtia, että minkälaista summasta on kysymys. Tämä tarkoittaa sitä, että on kysymys 10 miljoonien tulonsiirrosta, niin jos hanke saa tällaisen asian niin kuin syntymään, niin ei tämä ihan pieni asia ole. Sitä, että toteutuuko se, niin se on tietysti monen asian summa sitten, että päästäänkö tähän, mutta se oli hyvänä asiana, hankinnat. Sitten oli tämä Kinnon ja kaupunkikehityksen rooli. Ja mun näkemys on siinä, että jompaa kumpaa vahvistetaan ja toinen
joutaa siivota sitten pois sieltä. Ja näin tässä on käynyt. Kaupunkikehitys on lakkautettu. Siellä sitten tosin meni pelikumppani siellä sitten. Hänen tehtävänsä lakkautettiin, ja Kinnoa on nyt vahvistettu. Että tällainen tässä kohtaa kahden niin kuin pelaajan kuvio, niin se on nyt sitten poistunut. Ja tämä on täällä meidän keskustelussa pantu tämä aloite liikkeelle. Toki tästä on varmaan aikaisemminkin puhuttu monessa pöydässä. Ja sitten tuli tämä kaupungin henkilöstön sairaalomat ja organisaation tervehdyttäminen. Tämä otin kyllä erittäin vahvasti esille, että tämä on itse asiassa ykkösasia. Tämä olisi laitettava kuntoon ja tämähän ei tervehdy mitenkään muuten, niin siis aloitehan pitää tulla sieltä valtuustohallituksen puolelta, että nämä laitetaan kuntoon, koska kaupungin johtohan tätä asiaa ei ole halunnut laittaakaan kuntoon. Että tässä on ollut aikaa laittaa näitä asioita kuntoon, ties kuinka pitkän aikaa, mutta ei tässä niin kuin valmiimpaa näitä tulevan. Ja sitten oli tärkeä asia, mistä keskusteltiin ylipäätään palveluseteli ja ulkoistaminen. Nyt jos ajatellaan niin päin sitä asiaa, että jos henkilökunta sairastaa niin paljon kuin sairastaa, niin jos nyt ihan niin kuin numeroiden ja euroiden valossa katsoo asiaa, niin tämä on tosi ikävä sanoa tällaista asiaa, mutta kannattaako sun pitää sellaista porukkaa paljon töissä, mikä on näin paljon työmaalta pois? Että jos sekin laittaa, kun pohtii ulkoistamista toisella tavalla, että kannattaisiko nämä sitten ostaa suuri osa palveluista yksityiset puolet, jossa se yksityinen palveluntuottaja joutuu pitämään se henkilökunnan siinä iskussa, että pystyy tuottamaan palvelut tehokkaalla tavalla. Tästä ulkoistamisasiasta täällä mielipiteet jakautu kyllä vähän poliittisten kantojen mukaan, mikä on täysin ymmärrettävää, mutta sielläkin päädyttiin kyllä ihan hyviin niin kuin lopputulemiin, että näistä asioista ne sitten mellastettiin ja juteltiin siinä 1,5 tuntia. Erittäin värikkäät keskustelut, kannatti ehdottomasti pitää ja näin sitten oppi hyvin lyhyessä ajassa ymmärtämään, kelle kannattaa missäkin tilanteessa soittaa. Ja sama käytiin myös Iitissä läpi, ihan sama juttu, että sehän vei tästä hankkeesta aika paljonkin, mutta se meni kyllä äärettömän hyvään aikaan. Silloin me edettiin Vekinos niitä aikoja, että sai tarjota oikein kahvit ja pullat. Vielä palaisin tuohon äskeiseen kysymykseen, että kuinka asiat ovat sitten edenneet eteenpäin ja mikä oli sitten niin kuin valtuutettujen suhtautuminen näihin asioihin? No kyllä siellä ne, mitä puheeksi otetaan näin niin kuin kahden kesken. Se on ihan toinen asia, jos puhutaan koko joukkueelle kerralla, niin silloin ryhmä vastassa. Mutta kahden kesken, kun juttelee näistä 2,5 tuntia per henkilö, niin kyllä näillä vaikutus oli ihan merkittävä sellainen, että moni asiahan on mennyt eteenpäin, mitä siellä otettiin alussa esille, että osa sitten rönsyille ja osa on jäänyt kesken, mutta oli se, monta asiaa lyötiin liikkeelle siellä. Näetkö sitten, että valtuutettujen, kuten sä äsken sanoit, että kahdestaan oli helppo keskustella, niin olisiko pitänyt valtuutetuille tarjota jonkunnäköistä apua yhteistyön kehittämiseen sitten taas niin kuin heidän omassa keskuudessaan näiden asioiden eteenpäin viemisen suhteen? Se on erittäin hyvä kysymys ja näinhän juuri kävi, että kun on uusia ihmisiä paljon mukana ja vanhoja konkareita, niin näkemykset on hyvin reunasta toiseen ja asennemaailma on hyvin ja arvomaailma on hyvin kirjava. Ja meillä oli tässä Y4 kautta sinne varattu tälle valtuustoporukalle. Se on hienoa sanoa lähes haastattelussa se asia, että kaikkien tutkimuksien mukaan maailman paras henkilöstön kehittämisohjelma. Valmennus kestää 3 päivää ja jos sinne pannaan ihan oikea hintalappu mukaan, niin sitä laskuakin tulee aika reippaasti, mutta me puhutaan maailman parhaasta tavarasta tässä kohtaa. Ja tätä tarjottiin valtuuston kehittämiseksi, valtuustotyön kehittämiseksi ja kyllä tässä tuli niin kuin todella kallis kommentti sieltä kaupungin hallintopuolelta, että ei juurikaan kiinnostunut tällainen yhteistyö. Me olisi maksettu kaikki. Tämä hanke olisi maksanut kaiken ja muistan elävästi sen kommentin, mikä sieltä tuli, että meillä on nämä omat jutut. No nyt me on kyllä nähty, mitkä nämä omat jutut on, että tosi sirpaleista valtuustotyöskentely ja monet ryhmät on hajonnut ja pahaa riittelyä toisten osin solvaamista tapahtuu tällä tavalla, niin me uskotaan, että näitä me olisi voitu pienentää ihan ratkaisevalla tavalla, mutta tässä kohtaa tarjottu lääke ei kelvannut ja sanoisinko, että kaupungin tämä kyseinen virkamies teki äärettömän kalliin päätöksen, mutta tässä yhteisössä kaikki on mahdollista. Y4
hankehan järjesti lukuisia tapahtumia. Miten kaupungin johto suhtautui ja tuki näitä tapahtumia? No joo, täällä oli muun muassa päättäjäfoorumi, oli tällainen uusi päänavaus. Tässä oli tavoitteena sellainen asia, että meidän seudun keskeisiä päättäjiä, jotka ylipäätään käyttää vähän enemmän yhteiskunnan rahaa omassa toiminnassaan, niin istutaan alas samaan neuvottelutilaa ja sen päivän aikana tuotetaan välittömiä päätöksiä, jotka koskettaa yrittäjyysilmapiirin ja kaupungin vetovoimaisuuden parantamista. Tällaisia päätöksiä, että siinä ei mitään työryhmiä ei perusteta, vaan tehdään nopeat päätöksiä ja saadaan ne asiat menee rullaamaan nopeasti eteenpäin. Täysin uusi tapa käsitellä asiaa. Ja nämä kaikki asiat tehdään Kouvolan kaupungin eteen. Kaupunginjohtaja ei katsonut parhaaksi ottaa osaa tähän. Hänet kutsuttiin mukaan, mutta eikä myöskään ilmoittanut, että miksi hän ei tule. Mutta kyllä tässä tämä päättäjäfoorumi porukka kyllä ihmetteli toisenkin kerran, että missä kaupunginjohtaja sitten on, mutta ei, ehkä oli tärkeämpää tehtävää sitten. Voi olla näin. Sitten oli hankintapäivät hyvänä asiana, tuossa on käyty läpi. Siellä oli jo yhteistyötäkin mukana, jos ei muuta, niin yhteiset puheenvuorot. Sitten oli 6.5.14. menestyvä yritys Hyvinvoiva Kouvola-tilaisuus, jonka eteen tehtiin todella paljon töitä. Me oli tilattu sinne puhujaksi Jarkko Heinänen, tutkija, joka on myös tehnyt väitöskirjan. Ja Jarkkohan esiintyi myös tässä samassa haastatteluryhmässä, että tehnyt väitöskirjan siitä, kuinka yrittäjyysilmapiiri vaikuttaa koko seudun kehittymiseen. Me oli kutsuttu sinne virkamiesjohto, valtuutetut ja konsulttiyrittäjiä. Ja idea oli se, että me saadaan syntymään tänne faktapohjainen keskustelu, ja meillä on kaikki keskeiset päättäjät paikalla, ja me voidaan saman illan aikana tehdä päätöksiä, mitä lähdetään viemään asioita eteenpäin. Yksikään virkamies ei ilmaantunut paikalle, ei ilmoittautunut mukaan. Valtuutettu ehkä 6 tai 7, yrittäjä 56 ilmoittautui mukaan. Me peruutettiin tämä tilaisuus. Ja tämä oli kyllä iso työ tehty, mutta tässä oli sitten korkeimmat voimat oli meitä vastaan, mutta se halukkuus yhteistyön tässä kohtaa näkyy jo sitten useamman kerran, että sitä ei sitten ole. Ja sitten meillä oli tällainen kärkiyrittäjä ryhmä tänne puuhattu Kouvolaan. Meidän keskeisiä kärkiyrittäjiä, tämä oli ryhmä 1, ja meillä on paljon hyvätason yrittäjiä. Täällä oli ihan meidän ehkä parhaiten menestyneet yrittäjät, uhranneet jo 2-3 päivää näihin meidän keskinäisiin keskusteluihin, miten Kouvolaa pitäisi viedä eteenpäin. Ja itse asiassa ensimmäisen merkittävän palaverin jälkeen tämä yrittäjäporukka katsoi, että tästä yhteistyöstä ei tule niin kuin mitään, että tässä ei ole tekemisen makua ja heidän kallis aikansa niin kuin voidaan käyttää sen oman yrityksen johtajana. Me olisi saatu tätä kautta meidän huippuyrittäjät kehittämään Kouvolan kaupungin toimintaa, mutta se ensimmäinen palaveri oli hoidettu sillä tavalla, että hävetti. Mutta tämä on niin sit kuvaa sit yhteistyötä, että eihän sen voi niin näin mennä. Että meillä on seudun tärkeimmästä asiasta on kysymys ja yhteistyö on tällä tasolla, niin tämä on niin järkyttävää vielä, kun tästä sitten maksetaan. Tässähän palaa nyt muutama 100 tonnia rahaakin tässä hankemaailmassa, mutta se ei niin tunnu merkitsevän mitään. Että ei tässä nyt niin positiivisia asioita ole niin hirveän paljon kohdallaan, mutta tuloksia on kuitenkin tehty. Mutta näin se on mennyt, kun nyt näin kysyit, niin näin vastasin. Jos palaamme vielä tässä haastattelun lopussa kuntaliitokseen, joka tapahtui 2009 alussa, jolloin Annilankosken kaupunki, Elimäen kunta, Jaalan kunta, Kouvolan kaupunki, Kuusankosken kaupunki ja Valkealan kunta liittyivät yhteen, niin liitoksillehan asetettiin myös keskeiset tavoitteet, millä se ikään kuin myytiin sitten päättäjille. Noita tavoitteita oli muun muassa kunta- ja palvelurakenteen vahvistaminen tällä liitosalueella ja edelleen tavoitteena saada aikaiseksi elinvoimainen kunta, jonka talous on vahva ja vakaa, joka kykenee saamaan alueen väestökehityksen positiiviseksi sekä turvaamaan palveluiden saatavuuden ja laadun. Kuinka hyvin näet näiden tavoitteiden nyt Kouvolassa toteuttuneen, kun liitoksesta on kulunut 6 vuotta?
No näihin on tainnut tulla jo tässä haastattelun aikana tullut osittaisia vastauksia jo lähes kaikkiin. Ja ehkä nyt tämä talousasia, mitä on pitänyt vahvistaa, se on luisunut äärettömästi huonompaan suuntaan. Ja tämä vetovoimaisuus, jos me ollaan Kajaanin jälkeen kakkosena muuttotappioasioissa, niin en nyt menisi sanoa, että hirveästi pääsee kilpeä kiillottamaan, että on onnistuttu. Ja ainahan voi sanoa, että on ollut väärät tavoitteet, jos niin päin ajattelee asiaa, mutta jos haluaa mennä riman alta. Mutta kyllä nämä alkuperäiset niin kuin liitostavoitteet, mitä täällä on ollut, niin ikävän huonosti ne on toteutunut ja harmittaa oman kotikaupungin puolesta. Tähän, jos menisin vähän syvemmälle tähän, että mikä meillä on ihan perusasia tässä ollut mukana, että jos me ajatellaan, että tällaista kuntaliitosta tehdään, ja nyt me voidaan leikkiä tässä esimerkiksi, että me liitetään 6 kuntaa yhteen, pannaan vielä muutama kuntayhtymä sinne mukaan, ja kokonaisvahvuus henkilökuntamäärällä on tässä esimerkiksi 6000, mitkä liitetään yhteen, niin se on ihan selvä asia, että siellä on noin 1500–2000 henkilöä liikaa töissä. Heille ei löydy niin kuin järkevää tehtävää, niin se olisi pitänyt siinä kohtaa hoitaa tämä organisaatio kuntoon, rakentaa terve, toimiva organisaatio sen hetken tarpeisiin ja huomioida niitä tulevaisuuden tarpeita. Ja nyt kun puhutaan, että on 5 vuoden työsuhdeturva, se laki on täys torso, sehän tuhoaa puoli Suomea, ei sellaista pitäisi olla niin kuin missään, se on ihan selvä asia. Ja tässä olisi vielä ollut se mahdollisuus, että voitaisiin kysyä, että ketkä haluaa siirtyä kotiin ja heille maksetaan se 5 vuotta sitä palkkaa ja tehdä tänne terve organisaatio. Ja sen terveen organisaation olisi voinut rakentaa alan asiantuntijat, eivätkä ne ihmiset, jotka ei ole koskaan sitä tehnyt. Nyt tässä oltiin tosi kova niin kuin haasteen edessä. Ja toinen paikkausvaihtoehto tuli siinä kohtaa, kun tämä suojatyöaika 5 vuotta tuli täyteen. Niin viimeistään siinä kohtaa olisi pitänyt siivota tämä organisaatio kuntoon. No sinne Pertek teki oman ehdotuksen ja siis siinähän on niin kuin virhe tapahtunut siinä kohtaa, että ei virkamiesjohto voi tällaista hanketta niin kuin johtaa ja saneerata itseään. Ei, se on epäinhimillinen teko, että jos mä oon nyt sun kanssa oltu pitkän aikaa työkaverit ja mun pitää sulle todeta, että kuule herra haastattelee, sun pitää nyt poistua tästä, että sulla ei ole enää duunia, niin se ottaa mulla liian koville se asia, niin, ja inhimillisistä syystä johtuen, niin se asia ei oikein voi onnistua, niin se olisi pitänyt antaa ulkopuolisen tahon hoidettavaksi, ja tästä kyllä hallituksen puheenjohtajan kanssa pidi hänet kyllä siitä tietoisena, että tässä on se riski, ja nythän se juuri kiville meni sitten se asia, ja nyt kun tuntuu, että sitä henkilöstön niin kuin jos aiotaan hoitaa eläkepoistuman kautta tässä tilanteessa, niin kyllä tämä pitäisi hoitaa sillä lailla tämä asia, että halukkaat tekee töitä ja ketkä ei halua, niin ne on kotona. Ei tässä ole kahta sanaa sanottamaan, mutta tämähän on mennyt liirumista. Tämä koko asia, siis tämä henkilöstön rakenteen niin kuin muuttaminen ja saneeraus, näin voi sanoa, niin se on äärettömän huonolla tavalla hoidettu. Ylipäätään se pitää hoitaa se, että nopea leikkaus, ja nyt tässä on porukkaa nyt roikkunut löysässä hirveässä melkein koko ajan, niin eihän tämä ole ihme, että ihmiset voi pahoja sairastaa. Ne on ollut tässä kohtaa niin kuin täysin hunningolla. Ja tätä ei kyllä tässä katseet just kohdistuu sinne johtoportaan puolelle. Näin se menee tässä kohtaa. Ihme, että on noinkin paljon ihmisiä töissä. Haluaisitko vielä tähän haastattelun loppuun sanoa jotain? Joo, kyllä mielellään, että tästä tulee hyvin helposti sellainen kuva, että tämä on tällainen epäkohtien lista. No kehittäminen on aina sitä, se tarkoittaa, että kaivetaan epäkohdat esille ja niihin pitää löytää ratkaisut. No meillä on nyt tilanne se, että kun me palataan tähän Peterin periaatteeseen, niin se on nyt selvää, että tämä joukkue, mikä päättää asioista tällä tavalla tai hoitaa avainvirkoja tällä tavalla, mehän nähdään lopputulos. Ei tässä on niin kuin mitään epäselvää. Me nähdään, mihin tällaisella toiminnalla niin kuin päästään tai joudutaan. Ja Kouvolahan on äärettömän logistisesti mahtavalla paikalla. Että täällähän pitäisi mennä paljon paremmin. Et me on nyt jouduttu tällaiseen kierteeseen, että meillä on asuntokauppajunnaa paikalla, että ei Suomen 10 suurimmasta kaupungista pitäisi voida ostaa kerrostalokämppää 1 000 neliötä. Se pitää olla 1,5 tonnia, 1700. Et meillä on tämä säteilee niin moneen asiaan tämä meidän vetovoimattomuus, jos näin voi sanoa, että me ei ole päästy sinne muuttovoiton puolelle.
niin kyllä tässä on niin kuin ajateltava asiaa sille, että onko näiden pelaajien aika ohi. Ja otettava sellaiset kaverit tänne kelkkaan mukaan, että pystyy nämä asiat hoitamaan. Tämä on ammattilaisten homma. Ja tässä on avainasemassa Kouvolan kaupungin hallituksen puheenjohtajan vetovastuulla ja Kouvolan valtuusto. Siellä on avaimet tähän asiaan ja heidän päätöksentekokyvystä on pitkälti kysymys sitten. Mutta kyllä tämä kaupunki nousuun saadaan. Se on muutaman vuoden juttu, mutta sitä ei saada nousua tällä porukalla. Se on nyt nähty. Että tässä. Tämä harmittaa kouvolalaisen veronmaksajan puolesta, että tämä tilanne on tällainen kuin tämä on. Mutta uskotaan parempaan tulevaisuuteen. Kiitoksia. Kiitos tästä haastattelusta, Jari Aho. Kiitos.